soitekuntayhtymässä on tarkoitus yhteenliittää kaikki sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut yhdeksi saumattomaksi kokonaisuudeksi. Ja tämä tarkoittaa sitä, että palveluita uudistetaan mahdollisimman asiakas- ja potilaslähtöisiksi siten, että hoitovastuun siirtymistä välttämättä potilas tai asiakas ei huomaa, kuten aikaisemmin, kun hoitovastuu on siirtynyt organisaation rajapinnassa aikaisemmassa palvelujärjestelmässä taholta toiselle. Tarkoitus on uudistaa palveluita asiakaslähtöisemmäksi ja pyrkiä siihen, että saamme muodostettua ehjiä palveluketjuja ja pystymme vastata tulevaisuuden kasvaviin palvelutarpeisiin ja muuttuvan maailman haasteisiin sellaisiin keinoin ja resurssein, jotka meillä on käytettävissä.